mä kyllä koen, että niin kuin, tavallaan ollaan menossa oikeaan suuntaan, mutta myös vaikeaan suuntaan. Että aina kun on haasteita yhteiskunnassa, niin silmät kääntyy, että mistä ja kenet pitää syyttää ja kuka on se syy. Että on helpompi etsiä niin kuin se syntipukki, mutta että monet asiat on kuitenkin Suomessa hyvin. Ja jos mä vertaan niin kuin niitä hyviä kohtaamisia negatiiviseen kohtaamiseen, kyllä mulla on ollut ehkä enemmän positiivisia kohtaamisia. Ja ehkä aikuisena myös on tullut enemmän itsetietoisena siitä, että Suomessa asuminen on niin kuin minun valinta. Että voin olla missä tahansa muualla töissä tutkintojeni kanssa, mutta mä itse niin kuin haluan asua Suomessa. Et sekin niin kuin tavallaan ei enää niin kuin pistä silleen kipeästi, että joku sanoo, että mistä olet tullut. Rasismi se on ikävä kyllä, niin kuin ihmiset on rasisteja eri tavalla. Mulla on niin kuin sellaisia kokemuksia, että Raj Kumar on mukava tyyppi ja kiva tyyppi ja sen kanssa voidaan mennä kaljalle ja sen kanssa niin kuin voidaan tehdä töitä ja niin poispäin, mutta se raja menee siihen, että mun tytär ei saa me deittailla Raj Kumaria. Niin, eli niinku, niinku, näitä on niinku monenlaista. Että se on niinku lähes kaikissa maissa, kaikissa systeemissä, kulttuureissa. Ongelma on muualta tulleet tietyllä tavalla naapuri ja naapurimaa ja enemmän tai vähemmän. Joo, kyllä mä oon niinku samaa mieltä sun kanssa siitä, että vajaa 30 vuoden kokemuksella voin sanoa, että koko ajan parempaan suuntaan on menty. Niin jes, joskus se väkivalta on ollut fyysisempaa ja nykyisin se on enemmän niinku henkistä ja työllistämiseen liittyviä eriarvostuksia ja muuta vastaavaa. Ei ne mihinkään häviä. Niin se niinku historiassa kaikkialla aina, sitä vaan pitäisi puhua ja pitäisi pitää nämä asiat esille ja sitä kautta tehdä töitä, että jokainen meistä joutuu tekemään sen eteen töitä enemmän tai vähemmän. Ja kyllähän sitäkin me tiedetään historiassa, jos yhteiskunnassa asiat on taloudellisesti menee hyvin, niin sitten näistä ei puhuta paljon ja sitten kun rupeaa menemään huonosti, niin sitten aina niin joku populisoimassa näitä asioita ja ne tuo esille niin. Mutta mä ehkä haluan vielä kääntää ajatukset sille puolelle, että okei, nyt on, eli me kohtaamme rasismia, se on niin valitettava ja no tolerance, ei missään nimessä, emme voi hyväksyä tällaista. Mutta mitä minä maahanmuuttaneena voin vaikuttaa asiaan niin, että se häipyy. Ja toivottavasti joskus me näemme myös, että tämä rasismi, epätasa-arvo, eriarvoisuus, ne kaikki ikään kuin ne pääsevät historiaan, ei traumatikaan. Siitä me unelmoimme. Ja se on myös tosi tärkeää, että meidän täytyy kysyä itse, että mikä on minun rooli. Samalla jotenkin ajattelen, että sitten, tai ainakin ehkä mä olen jotenkin sellaisessa kuplassa, musta tuntuu, että kaikki mun maahanmuuttajataustaiset kaverit, ystävät, niin tekee jo nyt kaikkeensa. Ja mä välillä mietin, että milloin me asetaan rajoja sille rasismin vastaiselle työlle. Musta tuntuu, että kaikki on niin väsyneitä, kun he itse kohtaa sitä. He on ehkä niin vapaaehtoistoiminnassa, he puhuu sitä vastaan tai omassa työssään. Että tavallaan se, mitä me tehdään, mutta ne rajat, missä meidän rajat menee, että tavallaan niin silleen mä toivoisin, että ne toimet tulisi myös vähän niin kuin meidän ympäriltä, että ei pelkästään niin kuin perheiltä tai yksilöiltä, jotka on muuttanut Suomeen tai joiden perheet on muuttanut Suomeen. Mun mielestä pitää ensin katsoa ihmisiä niin kuin yksilöllisenä. Meidänkin pitää oppia maahanmuuttajien katsomaan itseämme yksilöllisenä. Että jatkuvasti kannamme niin kuin somalit. En ole edustamassa niin kuin kaikkia somalialaisia, että mä olen minä ja sitten edustan itse itseäni.
nyt tässä. Että mitä enemmän niin kuin mennään siihen, että meidän pitää tehdä nyt tämä kaikkien. Mulla on myös lapsia, jotka on syntynyt Suomessa ja he kokevat sitten näitä haasteita, että miten he selviytyvät. Emme voi niin kuin heitä suojella, mitä ulkomaailmassa. Mun pitää kertoa, mikä se todellisuus on. Että vaikka sä koet itseäsi suomalaiseksi, muut ei välttämättä tule näkemään sinua suomalaisena, mutta sä et ole sitä varten, että valistat koko ajan muita. Sä oot itseäsi varten ensinnäkin.